Tervetuloa katsomaan sana-aarteita Onni TV:ltä. Tuuti tuuti lasta. Kissa tuli vastaan. Kissa hyppäs kiikun päälle ja kiikutteli lasta. Isäkissa uunilla korppuja jauhaa. Äitikissa huivihin ompelee nauhaa. Pikkuiset kissat leikkiä lyövät. Uunille kiipeävät ja korppuja syövät. Kis kis kissan pentu. Kissa tanssii jäällä. Sukat kengät kainalossa. Pitkä paita päällä. Kissa istui ikkunalla. Kutoi pientä sukkaa. Älä itke, tyttörukka. Itkus menee hukkaan. Harakka hyppii maassa. Västäräkki keikkuu kivellä. Varpunen nokkii katolla. Kissa nostaa selkää. Kaikki linnut pelkää. Tuolla ne jo lentää omaan pieneen pesään. Ken söi kesävoin? Kissa söi kesävoin. Missä kissa? Aitan alla. Missä aitta? Maahan kaatui. Missä maa? Veteen vieri. Missä vesi? Härkä särpi. Missä härkä? Niityllä. Missä niitty? Viikate vilahti. Missä viikate? Kannon päässä. Missä kanto? Toukka kaivoi. Missä toukka? Kukkonokki. Missä kukko? Kuusosessa. Missä kuusi? Kirves kaatoi. Missä kirves? Seinän alla. Millä sieltä saatanehe? Haapaisilla halkosilla, korennoilla koivuisilla. Thank you.
Jos oot kylän koira, hauku pellon perälle. Jos oot kotoinen koira, pure luuta penkin alla. Onko koira kotona? Miesten kanssa metsällä. Onko koira kotona? Naisten kanssa navetassa. Onko koira kotona? Kopissansa nukkumassa. Onko koira kotona? On se. Hau hau. Konkkis, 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 konkkis. Koira metsään menee. Sipu, sapu, sipu, sapu, kotia tulee. Hau. Hopoti, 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 hoi. Varsa hypäten hirnuu. Lopoti, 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 loi. Voita valpuri kirnuu. Voin minä voitelen leivällen. Leivän vien minä varsallen. Sitten ei varsani pelkää. Hei, jopa pääsin mä selkään. Kopoti, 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 koi. Joutuhun varsa nyt juokse. Hopoti, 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 hoi. Vie minut mummoni luokse. Yli vuorien harpataan. Poikki merien kahlataan. Mummo kakkuja paistaa. Tekisi mieleni maistaa. Pikku varsalleni, villi tammalleni. Ei ole vielä kenkiä annettu. Isä kauppaan meni. Varmaan on kengät jo kotiin kannettu. Jospa ei. Jospa ei. Jos ei olekaan. Saahan se. Saahan se. Minun kengilläni lähteä laukkaamaan.
on nämä niin ihania. Mm. Pehmeitä ja suloisia. Lämpöisiä. Pörröisiä. Läksin pienenä paimenehen, lapsena lammasten ajohon. Lehmät sotki suota myöten, lampaat paljoa myöten. Itse astuin tietä myöten. Lammaskulta. Saatpa leipäpalan multa. Sitten otan hieman villaa. Siitä teen mä töppöset. Niin on jalat lämpöiset. Meidän pienoisilla. Lämmintä on lampaan villa. Lampaat kulkee laitumilla. Keritään ne illaksi. Keritään ne villaksi. Puseron saat illaksi. Päkä, päkä, mustapää. Onko sulla myytävää? Onhan mulla villoja. 3 pulskaa pussia. 1 myyn ukolle. 1 ukon akalle. 1 pojan nappulalle. Jos vain ehtii hakea. Päivä suuri, päivä kallis, päivä kaunis muistojen. Emme unhon yöhön sallis, emme sallis jäädä sen. Niin kuin hehku hiilloksen, tuo tuntemuksen suloisen. Niin myös sana-aare ystävän saa aikaan mielen lämpimän.